Arvoisa puhemies, tämä keskusteluhan ei ole valiokuntaa varten, vaan pikemminkin vaaleja ja seuraavan hallitusohjelman neuvottelemista varten. Lakialoite on pohjimmiltaan hyvin yksinkertainen. Siinä on kaksi keskeistä elementtiä. Ensinnäkin siinä esitetään, että puoluetukea jaettaisiin nykyisestä poiketen kaikille rekisteröidyille puolueille, jotka ovat edellisissä vaaleissa saaneet vähintään 5000 ääntä. Toinen elementti on se, että puoluetukea jaettaisiin nykyisestä poiketen äänimäärien suhteessa eikä saatujen eduskuntapaikkojen suhteessa. Päätavoite aloitteella on jakaa puoluetukea reilummin, kun se ulotettaisiin myös eduskunnan ulkopuolisille puolueille, siis myös vaille edustajapaikkaa jääneet, mutta sinänsä vaaleissa ainakin valtakunnallisesti kohtuullisen hyvin menestyneet puolueet saisivat siis vastedes puoluetukea siinä, missä me eduskuntapuolueetkin. Näin uusilla poliittisilla liikkeillä olisi paremmat mahdollisuudet haastaa meitä valtaa pitäviä, ja koska kansanvallan ydin on oikeastaan mahdollisuus vaihtaa päättäjät, edustajat, niin tässä tosiasiallisesti aika pienessä ja teknisessäkin muutoksessa piilee kyllä periaatteellisesti ihan olennainen merkitys. Meillä on esimerkkejä Euroopan maistakin, joissa on lyhyessä ajassa noussut aivan uusia poliittisia liikkeitä vallitsevien eduskuntapuolueiden ohi, ja sehän kuuluu demokratiaan. Uudistus kohtelisi puolueita nykyistä yhdenvertaisemmin, ja toivottavasti se voisi myös kannustaa kansalaisia poliittiseen aktiivisuuteen ja myös äänestämään vaaleissa, koska vaihtoehdot tulisivat paremmin esille. Myös ne vaihtoehdot, jotka vaikka tämänhetkisessä eduskunnassa eivät ole edustettuina. Vastaava ratkaisu puoluetuen jakamisesta on käytössä jo joissakin maissa, ja sitä ovat suositelleet muun muassa parlamentaarinen vaalialuetoimikunta ja Etyj. Ja ilahduttavasti aloitteen ensimmäisten allekirjoittajien joukossa on edustajia kaikista 10 nykyisestä eduskuntaryhmästä, ja muutos 2011 puolueen ja vasenryhmän eduskuntaryhmät jopa yksimielisesti kokonaisuudessaan seisovat tämän lakialoitteen takana. Uudistuksen toteuttamisesta 2 huomiota. Lakihan vaikuttaisi myös nykyisten eduskuntapuolueiden tuen jakamiseen. Nykyään tuki jaetaan edustajapaikkojen mukaan, mutta tässä aloitteessa esitetään, että se menisi saadun äänimäärän suhteessa. Ja tietysti edustajapaikat ja äänimäärä, nehän heijastelevat toisiaan, mutta eivät ihan yksi yhteen. Vaalipiirien kokoerojen takia tyypillisesti suuret puolueet saavat hieman enemmän edustajapaikkoja kuin mitä niiden osuus on saaduissa äänissä. Koska lakialoitteen ensisijainen tavoite on parantaa eduskunnan ulkopuolisten puolueiden mahdollisuuksia tuoda poliittiseen keskusteluun vaihtoehtoja, ei sinänsä olisi mikään suuri vahinko, jos laki uudistettaisiin keskittyen vain tähän osaan. Jos poliittisesti todetaan, että on liian hankalaa alkaa ronkkia nykyisten eduskuntapuolueiden tukia, niin voidaan hyvin vastaisuudessakin jakaa eduskuntapuolueiden tuki edustajapaikkojen suhteessa, mutta sitten sen ohella jakaa eduskunnan ulkopuolisille puolueille tukea niiden saaman äänimäärän suhteessa. Toiseksi tässä aloitteessa siis otetaan kantaa puoluetuen jakamiseen, mutta ei sen tuen tasoon. Itse olen ajatellut, että tässä taloudellisessa tilanteessa ei ehkä kehtaa ehdottaa puoluetuen korottamista, eikä se olisi perusteltuakaan. Jos siis eduskunnan ulkopuolisille puolueille alettaisiin jakaa osa puoluetuesta, niin silloin tietysti vastaavasti eduskuntapuolueiden tuki hieman pienenisi. Sinänsä uudistus voitaisiin toteuttaa ihan yhtä hyvin myös niin, että eduskuntapuolueiden tuki pysyisi nykytasolla, mutta siihen päälle suunnilleen 1,5% korotuksella turvattaisiin eduskunnan ulkopuolisten puolueiden tuki. Tämä on ihan mahdollinen toteutustapa sekin. Arvoisa puhemies, näillä näkymin tämä on viimeinen puheenvuoroni kansanedustajana, joten on tullut tilaisuus kiittää kuluneesta 11 vuodesta, ja kai sitä voi todeta, että paljon huonomminkin nuori mies voi kukkeimmat vuotensa viettää. Kiitoksia edustaja Tynkkyselle.